Moi ja tervetuloa taas Alastarolle ja virittäjien jo 5. tuotantokauden pariin. Kaikennäköisiä autoja on nähty, koettu ja kellolla mitattu, mutta vieläkö mikä maistuu? Maistuu. Viime vuodesta mulle jäi ainakin mieleen se, että yksikään virittäjä ei voittanut ajanotossa tällä ratakierroksella Mikaa. Mä olin siitä pettynyt. Sä tuskin olit. Mä en ollut. Se meni ihan tasan niin kuin piti. Tänä vuonna mä uskon, että menee ihan samalla lailla, vaikka mulla on vuosi enemmän ikää, mutta vähän hitaampi, mutta samalla lailla vedetään. Jää nähtäväksi. Ensimmäinen auto on Mustang, mutta sitä ennen mä esitän yhden tärkeän kysymyksen. Muistatko, kuka on Taisto Rajala? Kyllä muistan. Hän oli unohtumaton. Kyllä. Tosi hienoa, voi helvetti. Mitähän sä nyt tälle teet? Niin, se on aina eri kohdassa. En mä ymmärrä, miten sä ajat sillä sitten. Ei se mulla tehnyt koskaan sitä. Viime vuonna Rajala huoltomiehenä oli Antti Nieminen, joka tänä vuonna sitten puolestaan on itse täällä virittäjänä. Autona totta kai Mustang, paikkakunta Nokia. Antti Nieminen, tamperelainen autoharrastaja, 38 vuotta mittarissa ja on ihan insinööri. Se on 66 vuoden Mustangi. Auto on ollut mulla 19 vuotta nyt, että aika pitkä taival on tehty ja moneen kertaan se on rakennettu uusiksi siinä aikana. Autossa on 351 eli 5,8 litrainen moottori. Teho on semmonen 400 hevosvoimaa ja suorituskyky ei ole riittävä, että aina pitää saada lisää vähän tietysti. Auton moottori on muutettu litran suuremmaksi kuin alkuperäinen moottori ja modernisoituna polttoaineruiskutuksella. Apulaitteet on kanssa päivitetty, jarrut on parannettu, alusta on parannettu. Se on ihan hyvin toiminut, mutta nyt on vähän ton uuden ruiskutekniikan mukana tullut opettelua, että polttoainepuolella on vähän murheita, että nyt on polttoainepumpun vaihtovia edessä ennen kuin päästään antaa auto Mikan käsittelyyn, että sitten pitäisi toimia, niin kuin aina pitäisi toimia. Sisätiloiltaan auto on tästä etuosasta suht originaalin näköinen, eli tässä on kaikki kojelaudat on jäljellä originaalit. Tuossa on ruiskun ekuboksi, eli mikä ohjaa sitten ruiskun tietokone. Ja sitten on vähän isompi kierroslukumittari, kun alkuperässä sitä ei ole ollenkaan. Muuten tässä on kaikki vaihdekepit, polkimet on alkuperäisiä. 4-vaihtele manuaali, eli ihan normaali HK-avi. Mites tää nyt aukee? En mä osaa Eikö sä enää muista, miten tää alkuperäinen mekanismi toimii? Ei, mulla nousee se vaan tästä näin pois. Ai, se on tuolla alhaalla toi. Okei. No, mulla on ollut ajatuksena, että itse pyrin tekemään niin paljon aina kuin pystyy ja sitten tietysti kavereita tarvii joihinkin hommiin aina avuksi. Että tässä on Taisto ja Jaakko ollut isona apuna ja maalaus on sitten teetetty ulkopuolisella. Muuten on kaikki tehty ihan omin voimin tuohon autoon. Tän takaluukun mä saan avata, vaikka ei tääkään ole samanlainen kuin mulla. Mulla on tänne suurin piirtein samanlainen Mustangi kuin Antilla. Ja varmaan moni muistaa ton kyseisen auton viime vuoden Virittäjät -ohjelmasta, jossa ajettiin Mikan kanssa sillä Alastarossa. Kyllä siinä jotain vikaa on. Oot ihan oikeasta ristikkoa hajoamassa. Joo. Ei kannata ajaa. Oi vittu. Ei kannata ajaa. Mulla olisi tuo vaihtoristikko. No, mulla on tunkki. Vittu, tää on aina tätä. Antin kanssa ollaan tunnettu melkein se 10 vuotta. Autoja suunnitellaan paljon ja sitten ihan mahdollisuuksien mukaan niin autetaan toinen toisiamme. Ratapäivillä on käyty, useimmiten on käyty toteamassa jonkinlainen tekniikan ongelma, että rata-ajot on aika vähin jäänyt. Välillä on ollut toisella auto rikki, välillä toisella, että nyt ihan viimevuotiset skapat puuttuu. Nythän me saadaan tulokset, että miten Mika ajaa autolla ja miten me ajetaan autolla, niin saadaan myös kuskien nähdä referenssit siihen sitten. Että kyllähän keskinäinen kilpailu on tietysti tässä oleellinen osa. Pakoputken pää vähän kolhiintui tuossa, kun trailerille lastattiin ahvenistolta. En tiedä, kyllä se enemmän jännittää aina Fordin kanssa, kun lähtee, että montako kierrosta sillä pääsee ajaa ilman, että joutuu nostamaan perän ilmaan tai keulan ilmaan. Että. Voit laskea. Op! Op! Haalan kestä. Menikö rikki? Meni. Mitäs siinä nyt sillä kävi? Voi.
Jos ei menisi hiekalle, niin menisi ihan hyvin. Joo, se on ihan hyvä. Sillä pärjää jo pitkälle tässä. Ja tietenkin se, että auto pysyy suurin piirtein tuolla mustalla menosuuntaan, nokkamenosuuntaan, niin se on myös ihan hyvä. Hyvä. Nyt kypärä päähän ja baanalle näyttää Mikalle, miten ajetaan 60-luvun mustalla. Mä kuulin, että tässä on alkuperäiset polkimet. Okei. Sä et pääse kiukuttelemaan. Se oli vähän ongelma viimeksi niiden polkimien kanssa. Sit sä olit niin perhana huonolla tuulella. Syystäkin. Niin. Moi. Morjesta. Terve. Antti. Terve. Tutun näköinen laite. Melkein. Joo, mäkin muistan hyvin. Joo, me maalattiin tää vaan. Joo. Tää on vuoden uudempi. Niin. Onko tämä muuten samanlainen kuin se viimevuotinen? No tässä on kaikki vähän erilaista, että pikkusen isompi kone ja Okei. Kuulostaa ainakin hyvältä. Näyttää olevan voimaakin ihan tarpeeksi. no jotain siellä on tehty. No hirveä muhina tuli tossa, kun sä ajoit tuohon. Se oli niinku sen kuulma, että nyt jatka, nyt tulee auto. Putket vähän rämisee. Hei, mikä viime vuonna, eikö sulla kardaani vai mikä rupesi jyrisyttää? Ristikko joo. Joo, joku semmoinen. Joo. Onko tässä mitään, mitä mun pitää varoa? Että... Ei muuta kuin kovaa ajoa. Ja voi lähteä ihan normaalisti paikaltaan. Joo, voi lähteä. Hei, pitäisikö tehdä niin, kun mä muistan, että just tää ristikkohomma viime vuonna, niin eikö Rajalan auton lähdetty sitten liikkuvalta? Muistaakseni joo. Haluatteko te verrata? Pitäisikö ottaa niin sanottu lentävä? Voidaan verrata. Mika saa päättää. No mennään lentävällä sitten. Olisiko niin päin? Mulle Sitten sopii. saatte ihan faktaa. Saan siihen vähän pääsuoraa. Joku vääntö teillä on nimittäin kuitenkin, puhutaan siitä kohta lisää. Mä oon ihan varma, että teillä on joku vääntö. Otetaan lentävä vaan, niin se on, silloin saadaan verrattua tuohon toiseen. Okei, näin mennään. Eikö? Selvä. Se on diili. Perhana se on kiva tommonen ääni. Onks teidän veto päällä muuten, hei taistelun tässä? Kyllä me tossa jallupullo lyötiin veto. Okei. Pieni. Ai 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 ai. Auto savuttaa aika pahasti. Ei voi olla totta. Voi hitto. Käryä tulee. Vähän savumerkkejä tulee. Onko halpaa vai kallista savua? Se on yleensä sit, kun sieltä tulee oikein paljon, niin se on aika kallis savu. Yleensä se on vaan vähän öljyä lentänyt peltisarjoille, mutta katsotaan. Kohta Niin. se näkyy. Tyyni jätkä. Tuntuu vielä. Ne on kyllä tyyni. Amerikan Ääni miehet on kuuluu. tyyniä. Kyllä se ääni yleensä loppuu, kun se on kallista Niin se, joo. savua. Niin. Se tulee edelleen, se savuttaa pirusti. Nyt ei näytä hyvälleen. Savun määrästä voi kyllä päätellä jotain. Kaikki ei ole kohdalla. Hajos. Katsotaan vähän. Tässä on ollut ihan tapana tässä, että aina kun on Mustang, niin se käy pikkasen tässä, kun on tämän vuosimalli Mustangi. Niin tullaan vähän kyselee. Se okei, että se savuttaa noin paljon. Jos se käy kirkkaasti, niin... Jos se käy hyvin, niin ei siellä pitäisi mitään. Se on huoltijärjestelmä, siinä on vähän... Se on oikealle, kun kääntyy, niin tulee helvetisti Se heittää huoltajalta peltisarjalle savua tuoltajalta. Okei. Ei pitäisi nyt myös palaa. Kyllä sä oot tyyni jätkä, täytyy sanoa. Jos mun autosta tulisi tommonen kärry, kun se tohon tulee, niin sillä ei jättäisi enää metriikään. Se olisi siinä. Se on savuttanut aikaisemmin. Joo. Jos on ongelma toi öljyn valuminen yläkerrasta takaisin kampikammioon, niin sit sitä vähän heittää sieltä. Joo. Ei tarvi pelästyä. Ei. Tässä käy nyt samalla lailla kuin viime vuonna. Antti vaan pyytää, että ajetaan lisää, mutta ei kyllä ehkä kannattaisi. Voi nyt se savuttaa taas ihan pirusti tuolla samassa kohtaa. Ei toi kyllä ihan tervettä oo.
Vähän toi pelottaa kyllä, savuttaa niin perkeleesti. No, ei voi mitään. Se sanoo, että se on okei, niin silloin se on okei. Tää rata täyttyy kohta savusta ja Mika vaan ajaa. Ei hitto. Vieläkö saat yhtä tyyni? Joo. Nyt lähtee aika. Salo lentää. On kyllä kova kaveri. 171 viime vuonna, nyt 175. Noniin. Mutta eikö tässä ole vähän isompi konekin? On se vähän, se on 351 pohja. Joo. Rätisee paukku. Paukku ei käy ihan puhtaasti. Aika paljon tulee hei Noin, kierros täynnä, mutta ei se nyt... Joo. Ei tuu mitään. Voi itku. Ei tätä tarvii varmaan tarkemmin kuvailla enää. Kävi ihan hyvin tuolla asti, että rupesi paukkuu tuossa viimeiset 3 mutkaa. Joo. Päästä pois päältä. Se ihan puhdas on. Mennäs kattoo vähän tilannetta. Kauhea savu. Pelottaa ajaa, kun se savuttaa niin saatanasti. No se näyttää, kato tossa, kun sä menet ohi, niin siihen jää semmonen poistumispilvi koko ajan perään. Joo. Sitten se paukku tuolla, eihän se käykään. Se kävi puhtaasti koko kierroksen, se alkoi tuossa paukkuu Joo. yhtäkkiä. Se vaan katsoo niin, jotain peilistä niin paljon, kun katsoo, kun se savuttaa niin saatanasti, pelottaa koko ajan. Ei se on muuta kuin peltisarjalle tiputtaa öljyä. Että. Joo. Sä ajat nyt vähän lujempaa kuin mä yleensä sillä ilmeisesti. Jos mä oon niin saatana hiljaa, oikein varovasti. Mut sait sä nyt ajettua lentävän kierroksen vai otit sä pois vauhtia? Mä otin tuolla loppuun viimeiset 3 mutkaa pois ja sit mä oon ihan hiljaa tässä suoraan. Joo, niin mä näin joo. Mitä sä haluat tehdä? Oliko se siinä vai? Mä ajan hissuksen jäähdyttelemään tosta yhden kierroksen ja ajan tohon. Tai mä ainakin suoraan kerran edestakaisin, niin että se jäähtyy. Tai sitten... Ei jaksa. Pitäisikö kokeilla työntää käyntiin, niin sais vähän jäähdytettyä sitä. Tee sulat tähän. Joo. Työnnetään auto. Työnnästäkää käyntiin. Niin. Sen takia meillä on. Rajalakin tuli paikalle. Rajala ihe. Joo. Se on varmaan sytkä mielessä. Enää ei kauan jaksa kyllä työntää. Tää oli reilu peli. Ensin me työnnetään 200 metriä tuota autoa ja sit se käynnistää sen avaimesta. Sitten se höllää, niin jumalauta, se on koko Se vetää huolottimesta pihalle öljyä. tienoa savussa. Joo. Tuo oli hyvä homma, hei. Työnnetään ensin 200 metriä ja sit se käynnistää avaimesta. Se jäähtyy sen verran, kun te työnsitte, niin... No perkele. Niin se alkoi paukuttaa tossa. Se alkoi viimeiset 3 mutkaa, se rupesi yhtäkkiä pudottaa ihan helvetistä. Mä oon hiljaa siinä on taas. dampperi ulkokehä pyörähtänyt, kun se on crank triggeri, niin Mulla vähän tuntuu siltä, se että antoi lisää asteita. pudotti öljyä tonne takapyörälle, kun se oli helvetin liukas oikealle kääntyessä. Vasemmalle kääntyessä niin se alkoi savuttaa ja oikealle kääntyessä niin se liukuu. Joo, on se vähän kastelu. Joo, kato se tuntui pirun liukkaalta aina oikealle, niin sille meni ihan poikittain joka kerta. Okay. Hei, mites toimitaan nyt, kun sä joudut kuitenkin ottaa lentävällä vähän veke? Asiahan ei ole nyt vertailukelpoinen, jos virittäjä itse pystyy ajaa. Tuossa menee muutama sekunti, mä ajan puolikaasuun Niin. ton viimeisen suoran. Ei missä ole mitään väliä. Okei. Se on aika mikä Ei sille on. voi mitään. Ei voi. Tekniikkalaji. Niin on. Joo, ei se muuta, se on ihan hauska peli. Se, kaikissa näissä vanhoissa autoissa toi ohjaus on tommonen, niinku, se ei ole ihan niinku, se tuo tulos pienessä ladissa ja se on vaikea korjaa, kun se on niin pirun hidas. Niin on. Hidas tuo ohjaus. Kyllä. Ja siinä on pikkusen, niin kuin kaikissa näissä on aina vähän tyhjää, niin sitä vähän arvoa. Mun mielestä siinä sun vehkeessä oli enemmän takapääspitoa. Se meni paljon enemmän asfalttia, tää sutii paljon enemmän. Se takapää paljon Tietysti siihen vaikuttaa löysää sekin, että tässä on vähän renkaat öljyssä.
Totta. Lyödäänkö me virittäjä baanalle? Sinne vaan. Toivottavasti nyt toimii. Etkä himmaile Kokeillaan. yhtään. Jos toimii siis. Niin. Elämässä tilaisuus lyödä salo. Se vähän rötää, mutta... Siis oikeastaan enemmän mua nyt kiinnostaa tietysti se, että sut nöyryytetään. Se on mun elämäntehtäväni tässä ohjelmasarjassa. Mutta sitten mua kiinnostaa myöskin, että kumpi teistä voittaa 1 tähden jallupullon pikkuisen. Totta kai, ettei budjettikarkka. Joo. Lyöhän munkki päähän ja baanalle. Joo. No niin, katsotaan mihin Antti pystyy. Täytyy sanoa, että onhan tuommoinen maalattu stilokin ihan hyvän näköinen, mutta ei se tämmöiseen 6-6 Mustangiin sopi. Täällä pitää olla tämmönen avomusta mattakypärä. Ei oikein tuntunut hyvältä. Taas nähdään. Kyllä se vähän rötää vieläkin. Taas nähdään. Mä oon kyllä niin varovasti, että toi pitäisi pystyä lyömään kyllä. Joo, nyt tulee turpa. Jos se toimii. Ei se rupee heti prötäämään, kun se yrittää vähän antaa happea sille autolle. Tuo pelotti kyllä ajaa jo, kun se savutti niin perkeleesti, että en tiedä oikein mitä tehdä. Kun se menee ajamiseksi kattoo vaan peilistä, että koska se rupeaa jotain mäntiä pyöriä takana siellä suoralla. Tyyni oli jätkä, hei Antti. Joo. Ei se suhtautu, ei se savuttaa vaan. Ei anna savuttaa. Nyt se ei sillä savuta tietenkään yhtään. Niin. Kyllä se näköjään yrittää. Oikea asenne. Tällä mennään. No niin. Antti Nieminen. Ja nyt lyödään Salo-aika. Jos tää on Antin nopea kierros, niin ei oikein hyvälle vaikuta. 103,9. Sulla oli 107,5. Joo, koska mulla toimi se tässä vielä silloin. Niin toimikin, ulos. joo. Tai niin kuin kierroksen alussa. Kyllä. Joo, kyllä se tulee sieltä vähän nyt. Kunhan nyt ajaa läpi vaan. Niin mäkin ajattelin vaan, että mä ajan vaan läpi ja sitten mä heti ympäri tuosta. Rajala! Saat jallupulla! Tollasta se on. Virittäminen. Se on vaan kuulkaa semmonen juttu, että 1,2 turbodieseli niin kuin nykyisin, niin ne toimii. Ei rupee repöttää. Toi on hauska, vaikka se vähän rötisee ja paukkuu, mutta sitten kun se toimii, niin Onhan tossa se munaa. korvaa kaiken. Tossa on munaa, kyllä se täytyy myöntää. Pääseekö maalilinjan yli? Tässä voidaan vaan toivottaa, kun se tulee tolla tavalla, hauskaa kotimatkaa. Alastarolta Nokialle tolla tavalla, niin on muuten pitkät kilometrit. Joo. Tuskin tarvii jäähdyttelykierrokselle lähteä. Ei toimi. Ei toimi. Mä sain sentään sen puolikierrosta niin, että se ei prötännyt, mutta sulla No, ihan... sä et päässyt edes tutkaan asti. 130 mitä se oli, niin eihän se toiminut ollenkaan. Ei. Siinä on Jallu meni ja maine. Joo. Se ensimmäinen tiedettiinkin. Niin. Damperi on pyörähtänyt ja crank triggeri antaa väärää tietoa, niin siellä on ihan liikaa ennakoita, että Mistäkään sen toi takia se puhuu? paukuttaa. Liikaa elektroniikkaa vanhassa autossa. Niin. Se suomennos. Joo, se oli ihan hyvä. Tuonne hieno vehki, että se, kun sä ajot sen silloin alusta tohon, niin kyllä se kuulostaa niin sairaan hienolta. Että... Kyllä se on, tietää, että nyt tulee auto. Näin on. Joo. Se harmittaa, kun tietää mikä on vikakin, mutta ei ole paljon tehtävissä. Sen takia tämän ohjelman nimi on Virittäjät. Te olette kyllä semmosia virittäjiä koko ryhmään. Kiitoksia käynnistä. Kiitos. Harmi, että Kiitos. näin kävi. Grazie. Kiitos. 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 Ei toiminut oikein. Ei toiminut. Paljon otti kierroksia. Ei se 4000, ei se. Siellä on liikaa ennakoita. Aika lailla sitä rullailun näköistä ajoa. No niinhän se oli. No, mites siinä kävi ajossa? En tiedä yhtään. Ei kai sitä mitään kunnolla. Ei. Sä et saanut tulosta lainkaan. En saanut tulosta. Ok. Mut juodaan silti se jaloviina yhdessä, eiks vaan? Juodaan. Kumpi lämmittää sauna? Lämmitä sä. Mä voin lämmittää. Tuossa on se pullo. Tämmöistä se on Fordin harrastaminen, et ei siinä. Tällaista tää on Fordin harrastaminen ja virittäminen. Näin on myöskin Mustangi röpöttänyt peltinsä tänne studion puolelle. Taas yksi niitä autoja,
en sano tätä pahalla, mutta tää on vaan niin klassikko tää, että anna mennä vaan, kyllä se kestää, ei sen pitäisi hajota nyt tossa olla. Niinpä. Joo, sehän toimi sen muutaman metrin ihan okei ja aivan mielettömät soundit ja hyvin voimaa. Ei ihan kestänyt sitä kuitenkaan sitä täysillä ajoa. Niin mua harmittaa se, kun siinä on niin makea se soundi just tommosessa kasissa ja kiva olisi kuunnella ja varmaan ajaakin totta kai. No mä tykkään siitä, kun siinä on vääntöä ja voimaa ja pystyt ajaa, ei tarvitse koko ajan nykistä vaihdetta ylös alas, vaan sä voit yhdellä vaihteella periaatteessa vaikka koko radan ympäri ja se vaan vetää. Sitten ajettavuuteen, sen mitä sä sait siitä irti. Kyllä sä vähän siitä sait irti. Joo, vähän jäi häiritseä se, että se suti koko ajan tyhjää, että se voima ei oikein mene sinne asfalttiin. Kuitenkin noin vanha auto ja kaikkea muuta, niin kyllä kutoseen putoaa se ajettavuus ikävä kyllä. Okei, sitten otetaan ulkonäkö. Tässä vaiheessa meidän molempien päät kääntyy aina tonne päin, tehdään se nyt tälläkin kertaa. On se siisti. Eikö se ole? Mä tykkään kyllä, se on siisti Se peli. on tavallaan jännä juttu, että siinä ei mitään niin kuin spesiaalia tietyllä tavalla. Niinpä. Se on vaan tietysti ei pidä olla, jos on noin hyvä, niin sitten jos sä lyöt siihen jotain tyhmää, niin sitten se menee pilalle. Niin no, kyllä se on hieno. 8. Sitten virittäjä itse, joka on siis yhden virittäjän viimevuotinen huoltomies ja sitten taas viime vuoden virittäjä siirtyi tämän vuoden virittäjän huoltomieheksi. Joo. Pysyit sä mukana? Kyllä. Hyvä, toivottavasti tekin pysyitte. Eli Antti Nieminen on tämä virittäjä ja kierrosajat nyt oli 33,7 oli sulla. Niemiselle 1:40,9. Joo, ei nyt niitä vaan kävi ajamassa sen läpi, mutta Joo. tässä nyt oli tämä jallupullo ja kyllä mä nyt muistasin, että Rajalla paremman kierrosajan ajo. Joo. Kaverihan oli lungi. Paljon me lyödään Niemiselle pojoja? 9. Oho. Oli lungimies. Ei mitään stressiä mistään ja antaa mennä vaan. Kaikki toimii. Vaikka ei mikään toimi. Joo, siitä tulee hyviä pisteitä. Rajaton itseluottamus, tekniikan kestävyyttä. Keskiarvo on siis 7,6 tähän kohtaan nyt sitten virittäjien kautta. Ja katsotaan, ootko Nieminen sinä se henkilö, joka voittaa virittäjä 2015 titteli ja lähtee elämysmatkalle Formula 1-kilpailuun. Ensi viikolla lisää jälleen virityksiä ja kestääkö vai eikö kestä leikkejä täällä Alastarolla. Nähdään silloin. Moi! Ei se ihan eilisen terve poikaa. Aivan completely tieto täällä. 3 nippusidet, kiitos.